ja tietysti 5 tähden leffailtoja. Have we met? Me olemme kanava kaikille. TV5. The night country. It takes us one by one. Tämän ohjelman tarjoaa HBO Max. Robert finished up the center cradle on the Haley's mud truck. Got it all cut out, and we're gonna get everything tacked up on this frame, keep on trucking. So this plate here is our cradle. This is the heart and soul of everything. This is gonna be where all the main stress is at. This is where everything's gonna tie in, the transfer case, all our links, and move on to the back and do lots and lots of measuring. Everybody's good at something. Me, I talk to fish, but I'm also good at something else. Tarkoititteko Pirkka-hintaan? No tietenkin. Kuten nämä tutut ja turvalliset, maukkaat arjen helpottajat sekä yli 2600 muuta tuotetta. Ihan Pirkka-hintaan. Powerin ale jatkuu järjettömillä tarjouksilla. Laadukas ja hiljainen AEG-astianpesukone vain 599. Kultsin kompakti Airfryer vain 33 €. Ja 50-tuumainen Smart TV alehintaan alle 300. Power, ei ku... Power. Lisää tarjouksia power.fi. Nyt olis puuilosta. Suksien voiteluteline 49,90. 6-metrinen lumenpudotin 59,90. Ja metsäsukset eräsiteillä 129. Tuukko hakee? En. Tuu. Tule puuiloon. It all started with an idea. And with that idea, it continues. Elämä on yhtä taistelua, jos et pysty hengittämään. Onneksi Otrivin Menthol avaa tukkoisen nenän muutamassa minuutissa ja auttaa sinua hengittämään paremmin aina 10 tunnin ajan, jotta voit nauttia paremmin päivästä ja yöstä. Hengitä helpommin Otrivinilla. Zääreborilla on nyt loma-ale. Valitse ja varaa oma suosikkisi edulliseen kampanjahintaan. Zäärebori.fi. Poimi edullinen ostoskori K-Marketista. Tässä viikon parhaat tarjoukset. Pirkka jääsalaatti 99 senttiä pussi. Pirkka pensasmustikat €79 rasia. Pirkka Costa Rica jauhetut kahvit plussakortilla 399 paketti. Aktivoi myös viikon mobiilietusi K-ruokasovelluksessa. K-Marketista. Oman kylän kaupasta. Elämä. Se on arjen paloja. Välillä herkkua, usein tuttua kauraa. Pala hyvää, joka väliin. Eloveena. Saa syödä. Ota Nutrilet osaksi kevyttä päivää. Helposti aamuun, helposti päivään, helposti iltaan. Nutrilet-tuotteet saatavilla päivittäistavarakaupoista ja verkosta. Nutrilet.fi. Valitse rohkeus. Valitse tyylikkyys. Valitse edelläkävijyys. Tule kokemaan täysin uusi Toyota CHR. Jokainen valinta merkitsee. Toyota. Yhdessä pidemmälle. Meillä lomailet yötä ja päivää. Varaa nyt holidayclub.fi. Olemme moninkertaistaneet laatikoidemme tuotannon, sillä uusimman trendidatan mukaan #boxing on alkanut trendaamaan siellä somessa. Miten nyrkkeily liittyy laatikoihin? Nyrkkeily? Hei, kun laatikointi. Boxing, niin kuin laatikko, box. Miten me saadaan nämä laatikot myytyä? Halo? Herra Tokkumanni!
kuin tilauksesta. Herra Smart Store, mukava nähdä taas. Maailmanluokan säilytyslaatikoita paketoituun hintaan. Vain 10 euroa boksi. Ja niinhän siinä taas kävi, että nyt saat Tokmannilta Smart Storen 32 litran säilytyslaatikon huippuhintaan 5,99. Tervetuloa. Arjen säästöillä paljon uusia mahtavia tarjouksia. Plussa-kortilla. Atria kanan filesuikaleet. 2 rasiaa 5 euroa. Valio laktoosittomat maustetut jogurtit. 8 purkkia 2,50. Samsung Odyssey pelinäyttö. 119,90. Kaikki My Home ja Hemtex pussilakanasetit. -30%. Kaikki MyWear naisten neuleet ja farkut. -30%. Sittari hoitaa. Kapteeni Findus etsii parasta laatua ja säilyttää tuoreuden. Mereltä ruokapöytään. Nyt herkutellaan erityisen rapeilla Fish and Crisp kalafileillä. Tervetuloa mukaan. Kokeile myös Fish and Crisp kalanuketteja. Tiedät tunteen, kun kipu ja kuume alkaa hellittää. Panadol ja toipuminen voi alkaa. Lidlin alkuviikko tarjoaa huippuedullisia hintoja maanantaista keskiviikkoon. Kylmä savulohi 4,79. Rustiikkinen maalaissämpylä 5 kappaletta 2 eurolla. Kotimainen Kiinan kaali €1,99 kilo. Tempaisimme Lidl Plus-bonukset ennätyslukemiin. Suomen kovin bonus on nyt jopa 10%. Tule ja säästä kuin mestari. Uusi luuri. Sitä on kuin varsa kevätlaitumella pelkästä ajatuksesta. 200 megapikselin kamera. Siis legit. Vaan hinnat ne säntäilevät sinne ja tänne. Kuka niitä kaikkia muistaa ja perässä pysyy? Paraskin hintahaukka ihan eksyksissä, mikä on oikeasti halpa. Tämähän on kotka! Nyt DNA:lla on puhelimissaan takuuhinta. Hinnat eivät ole enää kiveen hakattuja. Tämän ansiosta myymme puhelimet pohjahintaan, eli vähintään yhtä edullisesti kuin vertailemamme kilpailijat verkkokaupoissaan. Näin takuuhalvan puhelimen ostaminen on aina pala kakkua. Tai siis varmanakki. Ikean ihanuudet kuuluvat joka kotiin. Siksi alensimme taas yli 400 suosikkituotteen hintaa. Ikea. Ihanaa olla kotona. Moikka pikakassa. Tiedätkö muuten miltä raha kuulostaa? Ei. Ei. Lue S-etukortti. Kyllä. Joka kuun 10. päivä kilisee. Katso S-mobiilista, paljonko sait bonuksia. Etukortti. Kyllä. Discovery Plus-palvelu tarjoaa tammikuussa laajan kattauksen huippu-urheilua. Tenniksen Australian avoimet. 3 PGA Golf-turnausta. Snookerin London Masters ja World GP. Sekä 3 Ski Classics-osakilpailua. Kaikki tämä tammikuussa Discovery Plus-palvelussa. TV5 tuleva kevät tarjoaa uutta kiinnostavaa realityä. Meillä on se siinä, mutta kuka se on? Odotettuja uusia kausia. Ei se ymmärrä, että sitä kositaan, niin antaa olla sitten. Kansainvälistä huippu-urheilua. So, what'd you think? Ja tietysti 5 tähden leffailtoja. Have we met? Me olemme kanava kaikille. TV5. And we're gonna go see if we can break it, and we're gonna go see if we can tear up some earth. Never seen my compass act like this. Something magnetic is affecting my compass. There's a lot of cooks in the kitchen right now. Oh my God! They're huge. You can't do this! I can't hear you! He's out of his mind. That's a lot of money down there. Kullan etsintää maalla ja merellä. Kutosella.
Discovery Plus-palvelu tarjoaa tammikuussa laajan kattauksen huippu-urheilua. Tenniksen Australian avoimet. 3 PGA Golf-turnausta. Snookerin London Masters ja World GP. Sekä 3 Ski Classics-osakilpailua. Kaikki tämä tammikuussa Discovery Plus-palvelussa. Viihdyin todella hyvin täällä. Aitoa viihdettä, jonka tunnet. Soititko se ensin vaimolle ja vaimo sanoi, että soita ambulanssi? Vähän näin. Perus. Pitäisikö sitten vaan rouva? Aitoa viihdettä, jota haluat. Tästä tulee tosi pitkä keskustelu. Voidaan käyttää se johonkin paljon hedelmällisempääkin. Aitoa viihdettä, jota katsot salaa. Huolestunut naapurisoittaja kertoo, että I'm crazy. We don't use that word in here. Well, I'm just lucky, I guess. Aitoa viihdettä, jota elät. Pidätkö sä talon pystyyn? Pura sen pois. Pura pois. TV5. Aitoa viihdettä. See you after the break. It all started with the quest to make a pyramid that was perfect. Get down! What's going on? Get that crane out of there! Put it down! The government confirmed the existence of UFOs. The phenomenon is real. We're in the middle of some kind of war. Mysteerien selvittelyä ja vaarojen hallintaa. Kutosella. TV Ensi-illassa. It's okay. They're just not used to seeing good-looking peoples like us. I'm Venus. I'm Serena. I'm not gonna let you down. How could you? You gonna walk out there with your head up. You are a champion, and the whole world knows it. Yes! 5 tähden leffailta King Richard Williamsien tarina. Lauantaina 9 TV5:llä. See you after the break. Viihdyin todella hyvin täällä. Aitoa viihdettä, jonka tunnet. Soititko se ensin vaimolle ja vaimo sanoi, että soita ambulanssi? Vähän näin. Perus. Pitäisikö sitten vaan rouva? Aitoa viihdettä, jota haluat. Tästä tulee tosi pitkä keskustelu. Voidaan käyttää se johonkin paljon hedelmällisempääkin. Aitoa viihdettä, jota katsot salaa. Huolestunut naapurisoittaja kertoo, että I'm crazy. We don't use that word in here. Well, I'm just lucky, I guess. Aitoa viihdettä, jota elät. Pidätkö sä talon pystyyn? Pura sen pois. Pura pois. TV5. Aitoa viihdettä.
All we need to know is where that bar might be. Cheers. It all started with the quest to make a pyramid that was perfect. Get down! What's going on? Get that crane out of there! Put it down! The government confirmed the existence of UFOs. The phenomenon is real. We're in the middle of some kind of war. Mysteerien selvittelyä ja vaarojen hallintaa. Kutosella. Everybody's good at something. Me, I talk to fish, but I'm also good at something else. A treasure hunt for a multi-million-dollar masterpiece. Ski Classics-kausi on käynnissä. Suomalaisten suosikkilajia upeissa maisemissa koko talven ajan. Hiihdon kuninkuusmatkojen kilpasarja TV5 ja Discovery Plus-palvelussa. Hey, we're back. We're back! Kasari ja Ysäri. Riggs Homicide. Nuo action-leffa-fanin suosikkivuosikymmenet. No! We gotta talk, babe! Son of a bitch! Oh, that's great, thank you. Näe kaikki Tappava ase-elokuvat nyt TV5:llä. It's the late 1500s in London, England. Viihdyin todella hyvin täällä. Aitoa viihdettä, jonka tunnet. Soititko se ensin vaimolle ja vaimo sanoi, että soita ambulanssi? Vähän näin. Perus. Mistä sitten vaan rompo? Aitoa viihdettä, jota haluat. Tästä tulee tosi pitkä keskustelu. Voidaan käyttää se johonkin paljon hedelmällisempääkin. Aitoa viihdettä, jota katsot salaa. Huolestunut naapurisoittaja kertoo, että I'm crazy. We don't use that word in here. well, I'm just lucky, I guess. Aitoa viihdettä, jota elät. Pidätkö talon pystyyn? Pura sen pois. Pura pois. TV5. Aitoa viihdettä. It's the 1930s. Is the exotic foreign plot about to unravel? Jännitystä läpi yön. Australian avoimet. Kaikki ottelut suorana Discovery Plus-palvelussa ja kaksinpelien finaalit myös TV5:llä. It all started with the quest to make a pyramid that was perfect. Get down! What's going on? Get that crane out of there! Put it down!
The government confirmed the existence of UFOs. The phenomenon is real. We're in the middle of some kind of war. Mysteerien selvittelyä ja vaarojen hallintaa. Kutosella. It's London, England, 1703. I'm Don Wildman, and these are the mysteries at the museum. TV Ensi-illassa. It's okay. They're just not used to seeing good-looking peoples like us. I'm Venus. I'm Serena. I'm not gonna let you down. How could you? You won't walk out there with your head up. You are a champion, and the whole world knows it. Yes! 5 tähden leffailta King Richard Williamsien tarina. Lauantaina 9 TV5. Discovery Plus-palvelu tarjoaa tammikuussa laajan kattauksen huippu-urheilua. Tenniksen Australian avoimet. 3 PGA Golf-turnausta. Snookerin London Masters ja World GP. Sekä 3 Ski Classics-osakilpailua. Kaikki tämä tammikuussa Discovery Plus-palvelussa. Ski Classics-kausi on käynnissä. Suomalaisten suosikkilajia upeissa maisemissa koko talven ajan. Hiihdon kuninkuusmatkojen kilpasarja TV5 ja Discovery Plus-palvelussa. Everybody's good at something. Me, I talk to fish, but I'm also good at something else. It all started with the quest to make a pyramid that was perfect. What's going on? Get that crane out of there! Put it down! The government confirmed the existence of UFOs. The phenomenon is real. We're in the middle of some kind of war. Mysteerien selvittelyä ja vaarojen hallintaa. Kutosella. TV Ensi-illassa. It's okay. They're just not used to seeing good-looking peoples like us. I'm Venus. I'm Serena. I'm not gonna let you down. How could you? You won't walk out there with your head up. You are a champion, and the whole world knows it. Yes! 5 tähden leffailta King Richard Williamsien tarina. Lauantaina 9 TV5. Viihdyin todella hyvin täällä. Aitoa viihdettä, jonka tunnet. Soititko se ensin vaimolle ja vaimo sanoi, että soita ambulanssi? Perus. Pitäisikö sitten vaan rouva? Aitoa viihdettä, jota haluat. Tästä tulee tosi pitkä keskustelu. Voidaan käyttää se johonkin paljon hedelmällisempääkin. Aitoa viihdettä, jota katsot salaa. Huolestunut naapurisoittaja kertoo, että I'm crazy. We don't use that word in here. well, I'm just lucky, I guess. Aitoa viihdettä, jota elät. Pidäksä talon pystyssä? Pura sen pois. Pura pois. TV5. Aitoa viihdettä.
There's only one thing more brutal than a couple of days of crab fishing. And that's a couple of months of crab fishing. Pain is fishing. Fishing is pain. The final stretch of these marathon voyages is the true test of a crabber's grit. Jännitystä läpi yön. Australian avoimet. Kaikki ottelut suorana Discovery Plus-palvelussa ja kaksinpelien finaalit myös TV5:llä. Merowe, Sudan. More than the Egyptians in their entire history. Discovery Plus-palvelu tarjoaa tammikuussa laajan kattauksen huippu-urheilua. Tenniksen Australian avoimet. 3 PGA Golf-turnausta. Snookerin London Masters ja World GP. Sekä 3 Ski Classics-osakilpailua. Kaikki tämä tammikuussa Discovery Plus-palvelussa. It all started with the quest to make a pyramid that was perfect. Get down! What's going on? Get that crane out of there! Put it down! The government confirmed the existence of UFOs. The phenomenon is real. We're in the middle of some kind of war. Mysteerien selvittelyä ja vaarojen hallintaa. Kutosella. How can the Kushites take on the imperial might of Egypt? Viihdyin todella hyvin täällä. Aitoa viihdettä, jonka tunnet. Soititko se ensin vaimolle ja vaimo sanoi, että soita ambulanssi? Vähän näin. Perus. Mistä sitten vaan rouva? Aitoa viihdettä, jota haluat. Tästä tulee tosi pitkä keskustelu. Voidaan käyttää se johonkin paljon hedelmällisempää. Aitoa viihdettä, jota katsot salaa. Huolestunut naapuri soittaa ja kertoo, että My crazy. We don't use that word in here. Well, I'm just lucky, I guess. Aitoa viihdettä, jota elät. Pidäksä talon pystyssä? Pora sen pois. Pura pois. TV5. Aitoa viihdettä. Everybody's good at something. Me, I talk to fish, but I'm also good at something else. Pierce Paul visits the Antiquities Museum in Cairo, the world's greatest collection of Egyptian archaeological treasures. He examines a stele carved in honor of Pianki, a black African Kushite who wants to end Egypt's rule over Kush. This is an essential document. For hundreds of years, Egypt had been fractured. This is the Kushite resurgence. What wipes it out? Mitä mieltä? Onko Happy Meal, jos siinä ei ole hampparia? Tai onko Happy Meal, jos hampparissa ei ole suolakolkkua? Niin, tai jos siinä ei ole ranskalaisia ollenkaan. Mikä kyselykä teilläkin nyt on? Niin tai näin. Happy Meal. Se on klassikko. Ihana nukahtaa.
Melatoniini Orion. Luotettava apu nukahtamiseen. Kaikki Melatoniini Orion tuotteet nyt tarjouksessa. Orion Pharma. Voi hyvin. Rela maitohappobakteerit. Nyt uusi maku. Salmiakki lakritsi. Apteekista. Ai, miksi aloin käyttää Vintediä? Oli vaan liikaa vaatteita, joita en pitänyt. Ilmaisella Vinted-sovelluksella vaatteita voi myydä helposti ilman kuluja. Ota vain kuva, lataa se ja lisää hinta. Vaatteesi saavat uuden elämän ja sinä tienaat rahaa. Lataa Vinted-sovellus ilmaiseksi. IKEA. Ihanaa olla kotona. Koe Ako Age Delay Plus. Huolehdi ihostasi, helli, kosteuta ja suojele sitä. Pidä ihosi joustavana ja hehkuvana. Ja muista, sisäinen hyvä olo säteilee ulospäin. Ako. En tykkää kasviksista. Täh? Kasviksethan ovat herkullisia. Valmista maukkaita kasvisruokia Knorrin kasvisfondilla. Miten hyvää. Knorr, hyvän ruoan tähden. Uusi Fondychef sieni annosfondi. Kokeile risottoon, pastaan ja kastikkeisiin. TV Ensi-illassa. It's okay. They're just not used to seeing good-looking peoples like us. I'm Venus. I'm Serena. I'm not gonna let you down. How could you? You won't walk out there with your head up. You are a champion. And the whole world knows it. Yes! 5 tähden leffailta. King Richard Williamsien tarina. Lauantaina 9 TV5. Ski Classics-kausi on käynnissä. Suomalaisten suosikkilajia upeissa maisemissa koko talven ajan. Hiihdon kuninkuusmatkojen kilpasarja TV5 ja Discovery Plus-palvelussa. Dinon muotoiset D-vitamiinit ovat hirmuisen ihania. Löydä veikeä uutuus. Devisol Dino Mix. Orion Pharma. Pomo. Mäkkärin uusi. American cheese. Juustokastiketta, perunasämpylä, cheddar-sulatejuustoa, rapeaa pekonia, sipulia ja onion relish-kastiketta. American cheese, myös tuplana. Mäkkäristä. Koko perheen perusvoide Miniderm Duo. Kosteuttaa ja vahvistaa kuivaa ihoa ja vähentää ihon kutinaa. Miniderm Duo. Vain apteekista. Miniderm perusvoiteet. Nyt 15% alennuksella apteekista. Ota kokeiluun Vinted. Vaatteesi saavat uuden elämän ja sinä tienaat rahaa. Ei hassumpi diili, vai mitä? Lataa Vinted nyt. Terveellisempi elämä alkaa yksinkertaisemmista rutiineista. Philips Sonicare työntää hammastahnaa hampaidesi väliin hellävaraiseen syväpuhdistukseen. Philips Sonicare. Sama harjaus 20 kertaa tehokkaammin. Aina on tapa parantaa elämää. Philips. En tykkää kasviksista. Täh? Kasviksethan ovat herkullisia. Valmista maukkaita kasvisruokia Knorrin kasvisfondilla. Miten hyvää. Knorr, hyvän ruoan tähden. Uusi Fondychef sieni annosfondi. Kokeile risottoon, pastaan ja kastikkeisiin. Voi hyvin. Rela maitohappobakteeri. Vahvaa vastustuskykyä. It all started with the quest to make a pyramid that was perfect. Get down!
What's going on? Get that crane out of there! Put it down! The government confirmed the existence of UFOs. The phenomenon is real. We're in the middle of some kind of war. Mysteerien selvittelyä ja vaarojen hallintaa. Kutosella. Everybody's good at something. Me, I talk to fish, but I'm also good at something else. Even if we have to part, you and me, us have one heart. Siis käsittääkseni mä oon maailman ainoa bonustilittäjä, ja kyllä mulla välillä on vähän yksinäinen olo. Siksi mä päätin hankkia tänne fiksua seuraa. Moikka pikakassa, onko mitään lukusuosituksia? Lue S-etukortti. Hei, kiitti vinkistä. Jos sinulla ei ole S-etukortti... No totta kai mulla on. En mä nyt niin kassalla oo. Liity asiakasomistajaksi ja ota kaikki hyödyt käyttöön S-etukortilla. Haetko sopivaa hotellia? Trivago tekee työt puolestasi ja vertaa välittömästi satojen varaussivustojen hintoja. Vertaa saman hotellin eri hintoja ja säästä jopa 30 € yöltä. Hotelli Trivago. Onpa raikasta. Jep. Kun vaaditaan raikkautta. Fatserin sinisen uusi pretzel. Ihanaa maitosuklaata ja suolaisia pretzelinpaloja. Ah jaa, sininen hetki. Auto- ja liikennetoimittajien palkitsema Hyundai Kona on vuoden auto Suomessa. Ensimmäinen askel on vaikein. Mutta me olemme silloin tukenasi, koska jokainen unelma, iso tai pieni, ansaitsee nähdä päivänvalon. Bondora. Kanssasi jokaisella askeleella. Yhteys luontoon löytyy joskus pienimmistäkin hetkistä. Valitsemalla suomalaisen Lambin välität maailmasta ympärilläsi. Lambi. Luonnollista pehmeyttä. Flunssa tulossa. Ota Flu Acute Zinc Plus. Aloita käyttö 24 tunnin sisällä ensi oireista. Flu Acute Zinc Plus lyhentää flunssan kestoa ja lievittää oireita. Apteekista. Nyt repästään ja lasketaan meidän ekstratuotteiden hintaa. Miten me siitä viestittäis? Puhuttaisiko hintojen ekstraistamisesta? Laskimme jälleen kaikkien ekstratuotteiden hintoja. Jussi Halla-aho. Suomen presidentiksi. Töihinkö matkalla? Mietityttääkö työjutut? Tule Rastor-instituutin koulutukseen ja muuta työurasi suunta. Tee tunnistettava muutos. Rastor-instituutti. Suomen talvi. Sen kestäminen kysyy sitkeyttä ja taitoa. Kysymys kuuluukin, haluatko selviytyä vai nauttia siitä? Näillä leveyksillä neliveto kirjoitetaan Quattro. Audi Land of Quattro-mallisto nyt ulkona. Kalaistäällä. Minä rakastan kalaöljyä. Treeni ei aina ole herkkua, mutta onneksi palautuminen on. Valio Profiil. Ruoki tavoitteitasi. IKEA. Ihanaa olla kotona. Juupati juu. Tämä ei ole uutuusnamia. Tämä on karkkipäivä. Kyllä, kyllä. Uutuudet karkkipäivään saat nyt S-Marketista. Viihdyt todella hyvin täällä. Aitoa viihdettä.
jonka tunnet. Soitako se ensin vaimolle ja vaimo sanoi, että soita ambulanssi? Perus. Pitäisikö sitten vaan rouva? Aitoa viihdettä, jota haluat. Tästä tulee tosi pitkä keskustelu. Voidaan käyttää se johonkin paljon hedelmällisempääkin. Aitoa viihdettä, jota katsot salaa. Huolestunut naapurisoittaja kertoo, että Am I crazy? We don't use that word in here. Well, I'm just lucky, I guess. Aitoa viihdettä, jota elät. Pidätkö talon pystyyn? Pura pois. TV5. Aitoa viihdettä. Ohjelman ja kaikki työpaikat tarjoaa Duunitori. Even if we have to part, you and me, us have one heart. Ohjelman tarjoaa XXL:n hiihtovarusteet. Mikä tekee Skoda Octaviasta yhden Suomen suosituimmista autoista? Mukavuus, suuret sisätilat, ajettavuus vai kaikki yhdessä? Nyt myös ladattavana hybridinä nopeaan toimitukseen lähimmältä Skoda jälleenmyyjältä. Skoda. Laatto.Pukkila. Kylpyhuoneiden ja lattiapintamateriaalien palveleva erikoisliike. Kotonasi, konttorillasi, kyydissäsi. K-ruokaverkkokauppa aina mukanasi. Tilaa kotiin tai noudettavaksi. Talvimyyjäiset hobbyhall.fi verkkokaupassa. Valikoituja huonekaluja, kosmetiikkatuotteita, leluja ja kauden suosikkeja jopa -50%. Helposti ja nopeasti. Klikkaa heti hobbyhall.fi. Powerin ale jatkuu järjettömillä tarjouksilla. Edullinen 5G-älypuhelin vaikuttavalla kamerajärjestelmällä. Boschin tilava 9 kilon pyykinpesukone puoleen hintaan ja Samsungin QLED TV 200 säästöllä vain 599. Power, ei ku... Power. Lisää tarjouksia Power.fi. Suklaata, salmiakkia ja makeita sitrusmakuja. Uusi Aakkoset Citrus Choco. Aakkoset. Kun osoitamme rakkauttamme ruoanlaitolla, on aurinko ainoa tarvitsemamme makeutusaine. Silloin meidän ei tarvitse lisätä mitään hyvän maun eteen. Avaa purkki ja anna Italian täyttää keittiösi. Kun maailmalla myrskyää, presidentin tehtävä on koota suomalaiset yhteen ja rakentaa luottamusta. Puolustamme arvoja ja rajoja. Jutta Urpilainen tasavallan presidentiksi. Älä paina torkkua unelmillesi, sillä tavoitteet on tehty saavutettaviksi. Arla proteiinrahkojen avulla saat energiaa päivääsi ja uusien haasteiden kohtaamiseen. Jaksat aina yhden askeleen ja toiston enemmän. Pysy lujana. Meillä lomailet yötä ja päivää. Varaa nyt holidayclub.fi. Oi kulta, muista hei se hyvänmakuinen Vitanallet D. Uusi Sanasol Vitanallet D-vitamiini appelsiini. Tekee vitamiinien ottamisesta hauskaa. Volkswagen ei ole koskaan ollut harvoille ja valituille. Volkswagen on kaikille. Ihan kaikille. Siksi laitoimme varustelut ja hinnat uusiksi. Huippuvarusteltu Elegance sähköautomallisto.
Entistä enemmän. Entistäkin vähemmällä. Volkswagen. Todellakin kaikille. Volkswagen.fi. Volkswagen. Voiko edullisemmin aamu enää alkaa? Valitse R:ltä nyt 2 herkullista aamiaistuotetta yhteishintaan 3,90. Kohta päästään syömään. Syömään! Saisiko tulla syömään? Totta kai. Jo 30 vuotta mukana ruokahetkissä. K-Supermarket. Fazer-lemppari paahtotasku. Täytä. Paahda. Nauti. Tee Välipalasta arjen lempparihetki. Silloinkin kun elämä vie uuden äärelle. Kaikki kyllä järjestyy. Pohjola-vakuutus. Rakkaat trendiekspertit, tiedetään, että erilaisia tyylejä ei pitäisi sekoittaa. Ja juuri siksi onkin hyvä, ettei kukaan kysynyt teiltä lupaa. Oma. Mäkkärin uusi. American cheese. Juustokastiketta, perunasämpylä, cheddar-sulatejuustoa, rapeaa pekonia, sipulia ja onion relish-kastiketta. American cheese, myös tuplana. Mäkkäristä. Suomi tarvitsee sellaisen presidentin, joka kykenee ennakoimaan tulevaisuutta. Ei sellaista, joka herää todellisuuteen katastrofin jo ollessa päällä. Jussi on ollut koko ajan oikeassa kaikesta. Maahanmuutosta, Venäjästä, Natosta, taloudesta, kaikista Suomen kohtalon kysymyksistä. Presidentti joutuu usein varsin kovan paineen alle. Ajatuksen on pysyttävä kirkkaana myöskin niissä paineisissa hetkissä. Jussi on yksi kylmähermoisimmista poliitikoista, mitä tiedän. Ja hän ei hetkeksikään unohda sitä, mikä on kaikkein tärkeintä. Hänelle Suomen etu tulee aina ykkösenä. Jussi Halla-aho, Suomen presidentiksi. Sinulla on varaa valita, miten liikut paikasta toiseen. Liisaatko vai lainaatko, ostatko uuden tai käytetyn. Oli valintasi mikä hyvänsä, saat enemmän liikkumavaraa osoitteessa santander.fi. Juomme Actimelia joka päivä. Actimel sisältää 20 miljardia maitohappobakteeria sekä vastustuskykyä tukevia B6 ja D-vitamiineja. Vitamiinit imeytyvät verenkiertoon tukemaan immuunijärjestelmääsi. Vahvista vastustuskykyäsi. Hey, we're back! We're back! Kasari ja Ysäri. Riggs homicide. Nuo action-leffa-fanin suosikkivuosikymmenet. No! We gotta talk, babe! Son of a bitch! Oh, that's great, thank you. Näe kaikki Tappava ase-elokuvat nyt TV5:llä. My name is Lieutenant Aldo Rain. We're gonna be doing one thing only. Killing Nazis. There's one thing you should know about me. I specialize in a very specific type of security. I'm Venus. I'm Serena. I think you might just have the next Michael Jordan. I got me the next too. 5 tähden leffaillat. Viikonloppuisin 9:00 TV5:llä. Ohjelman tarjoaa XXL:n hiihtovarusteet. Useammalla pitäisi olla mahdollisuus saada asuntolainaa. Riippumatta työstäsi, taustastasi tai siitä, millainen elämäntilanteesi on juuri nyt. Meillä Blue Step Bankilla voit todella saada asuntolainan juuri sellaisena kuin olet.
ohjelman ja kaikki työpaikat tarjoaa Duunitori. Nyt on paras hetki hankkia tuliterät, treenivarusteet ja hyvinvoinnin ainekset kevääseen. Prisman valikoimasta löydät kaiken tarvittavan aktiiviseen arkeen aina treenikamoista tukisiteisiin. Kaikkea on. Kaikkea on. Ale jatkuu Jyskissä huipputarjouksin. Säästä jopa 60% valikoiduista makuuhuoneen tuotteista. Tai säästä jopa 70% valikoiduista vaahtomuovien sijauspatjoista. Tai säästä jopa 70% valikoiduista kuitutyynyistä. Tarjoamme myös 30 päivän hintatakuun. Jysk. Scandinavian Sleeping and Living. Poverin Ale jatkuu järjettömillä tarjouksilla. Edullinen 5G-älypuhelin vaikuttavalla kamerajärjestelmällä. Boschin tilava 9 kilon pyykinpesukone puoleen hintaan. Ja Samsungin QLED TV 200 säästöllä vain 599. Power, ei ku... Power. Lisää tarjouksia. Power.fi. Tuntuuko tutulta? Symbiosis Serenitas. Tilapäiseen stressiin nyt apteekeista. Ravintolisä. Mitä enemmän hymy, sitä enemmän hyvyyt. Luot sitoja välille ja välimme syvyyt. Sun hymyn nää sun murien takaa. Sulla on hymy vaikka mullekin jakaa. Aina hymy silloista. Maista raikkaat Jenkki-purkkauutuudet. 100% ksylitolia. Jenkki. Anna hymysi loistaa. Useammalla pitäisi olla mahdollisuus saada asuntolainaa. Riippumatta työstäsi, taustastasi tai siitä, millainen elämäntilanteesi on juuri nyt. Meillä Blue Step Bankilla voit todella saada asuntolainan juuri sellaisena kuin olet. Poimi edullinen ostoskori K-Marketista. Tässä viikon parhaat tarjoukset. Pirkka jääsalaatti 99 senttiä pussi. Pirkka pensasmustikat €79 rasia. Pirkka Kostariika jauhetut kahvit plussakortilla 399 paketti. Aktivoi myös viikon mobiilietusi K-ruokasovelluksessa. K-Marketista. Oman kylän kaupasta. Maista Aino Kinuskiet Brownie. Suussa sulava uutuus kotimaisesta kermajäätelöstä. Aino. Löydä luonnonvoimasi. On keittoja ja sitten on lempikeittoja. Anna ihollesi sen tarvitsemaa kosteutta. Decupal tekee ihostasi vahvemman ja pohjoisen säävaihteluita paremmin kestävän. Huolehdi ihostasi. Huolehdi siitä, mitä rakastat. Mitä mieltä? Onko Happy Meal, jos siinä ei ole hampparia? Tai onko Happy Meal, jos hampparissa ei ole suolakolkkua? Niin, tai jos siinä ei ole ranskalaisia ollenkaan. Mikä kyselykä teilläkin nyt on? Niin tai näin. Happy Meal. Se on klassikko. Talvimyyjäiset hobbyhall.fi verkkokaupassa. Valikoituja huonekaluja, kosmetiikkatuotteita, leluja ja kauden suosikkeja jopa -50%. Helposti ja nopeasti. Klikkaa heti hobbyhall.fi. Niin. Tämä ei ole savulohikeitto. Tämä on ihan tavallinen tiistai. Miltä se teidän viikko maistuu? Discovery Plus-palvelu tarjoaa tammikuussa laajan kattauksen huippu-urheilua. Tenniksen Australian avoimet. 3 PGA Golf-turnausta. Snookerin London Masters ja World GP. Sekä 3 Ski Classics-osakilpailua. Kaikki tämä tammikuussa Discovery Plus-palvelussa.
jännitystä läpi yön. Australian avoimet. Kaikki ottelut suorana Discovery Plus-palvelussa ja kaksinpelien finaalit myös TV5.